Täällä mun ja Jiri Servi. Mikä? Torstai. Tää. Ihan päivästä sekas. On sillä komea auringonpaiste nyt tuolla. Nyt se vasta rupesi paistamaan aurinko. Päivällä oltiin hiihtämässä tuosta, iltapäivällä tultiin kahden jälkeen reissulta, niin ei se paistanut oikein hirveästi, nyt se vasta rupesi paistamaan. Pikkusen plussan puolelle. Tässä auringossa on 5 astetta lämmintä, mutta se oli tuossa 1 aste lämpöisen puolella tänä päivänä. Täällä kiehuu perunat. Porisoo 5 kappaletta. Aika isoa. Perunaa ja se on tänään karjalapaistin päivä. Eilen on tehtiin tuota, niin, tai minä tein sen eilen karjalapaistin paistoon tuolla uunissa. Siitä vähän parsaa otetaan ja siitä on viiniä, valkoviiniä ja siinä on edelleen punaviiniä, että voi valita ruokajuomaksi. Kyllä nyt rupeaa nälkä olemaan. Kello on 3:30. Se vielä hetken kestää 1.5 tuntia, kun se on valmista. Katsotaan, pitää nyt vielä tätä. Mitä se on? Naapurissa on tapahtuu. Ei yhtään mitään. Kyllä veti kelin komeaksi. Tämä oli se rankka tämän päivänkin hiihto tuolla Särkitunturilla. Käytiin 26 kilometriä tuli mutkien kanssa. Vähän vedettiin siihen harhaan. Oli latu ihan ummessa tuolla järvessä ja järvenjäällä ja siinä seurattiin vaan sitä. Joku oli tullut sieltä mantereelta siinä ja se meni sinne. Yksi latuura meni sinne, se oli Outokummun lomakylä siellä, niin painettiin sinne, kun et täällä tuota kaalatua on mennyt parin vuoteen kiertänyt, en enää muista mistä se meni. Niin. Siellä aika me seikkailtiin siellä ja siellä oli joku tehty semmoinen lenkki sinne moottorikelkalla vetty latu sinne metikön keskelle ja se oli joku sakkorinki, se ympyrälatu. Ja sitten tultiin takaisin siihen järvelle ja no siitähän se näkyi, kepit oli siinä pystyssä ja siitä se latu sitten meni, vaikka se oli ihan ummessa. Ei sitä aina muista näitä juttuja. Tämmöistä se oli. Ja olisi yllättävän rankkaa. Tämäkin päivä. Kyllä tämä mökki on todella hieno, niin kuin ennenkin. Kaikki on viimeisen päälle, ja enkä minä laita, kun sinä. Se on sun hommi. Mökki on viimeisen päälle, takkaa ei ole kyllä vielä laittu päälle, kun tuskin vittiin laittaa. Semmoista tarvetta. Huomenna luvattiin ihan aurinkoista keliä. Jos lähtisi käymään pallaksella. Se näkee huomenna sitten.